mä oon kelannut tätä siltä pohjalta, että tavallaan, että jos, että millä tavalla sä kirjoitat vaikka suomen kieltä ja puhut, että sulla on kieli, sulla pitää olla ensin joku kieli, sä et voi vaan niin kuin lähteä improvisoimaan, jos puhutaan tämmöisestä niin kuin perinteisestä jats-improvisaatiosta, ja puhutaan nyt tästä muusta, mitä mäkin teen, niin siinä on just, että on opiskeltu kieltä ja osataan käyttää sitä. Ja osataan tavallaan sen kielen sisällä improvisoida ja sitä käyttämällä siinä tilanteessa. Mutta ensin pitää olla se sanasto hallussa. Sitä sanastoa on silloin täällä näin, kun on se vuosien työ tehty ja on soitettu. Ja koko ajan sitähän opitaan tässä niinku keikkoja tekemällä ja kuuntelemalla, kun muut soittaa, kuuntelemalla levyiltä. Ja sieltä tarttuu korvaan koko ajan semmoisia asioita, mitä sitten sä prosessoit. Se ei ole semmoista niinku ihan absoluuttista, että tässä nyt voi soittaa ihan mitä vaan. Niinku, tai sille, että se on, että sulla on niinku, tavallaan kun sä kirjoitat kirjankin, niin sulla on ajatus ja työkalut.